No hei kaikille, meillä on pieni esitelmä täyteainehoidosta. Tässä on volyyme-malli, kaikista paksuin toi täyteaine, se on volyyme. Yleensä käytetään johonkin syvemmälle, esimerkiksi poskipäät. Mä tykkään laittaa poskipäihin täyteainetta syvemmälle ihan luun päälle. Syy, että se nostaa kaikki kudokset kerralla ja ei tule näkyviin toi täyteaine ja tulee todella semmoinen luonnollinen kohotus ja todella kaunis. Tämä lääke antaa todella hyvin volyymiä ja se pysyy siellä paikassa, mihin se injektoituu ja nostaa kudokset tosi hyvin. Ja se kestävyys myös. Eli jos me esimerkiksi toi Global pistetään huuliin, volyymi laskee jo 6 kuukauden päästä. Laitetaan tätä ainetta esimerkiksi poskipäihin, se pysyy myös tosi pitkän. Jos esimerkiksi pari kertaa tehty täyteainehoito saman paikkaan paksulla täyteaineella, sitten se vaikutus voi kestää jopa vuosi, joskus 1,5 vuotta.